Hei vaan te upeat ihmiset siellä internetin toisella puolella. Ja tämä nyt on tämmönen tosi normaali video vaan semmonen, että mä julkaisin tässä pari päivää, kolme päivää sitten äh, semmoisen pitkän tekstin pätkän, mitä mä kirjoitin niin tulevaisuudesta mun kanavalla, mitä mä haluan ajatella, että me joskus sinne päästään. Koska me ollaan niin kuin, suhteellisen tasaisen tahtiin niin kuin nyt pikkuhiljaa noustu, eli se tasainen tahti ei tosiaan tarkoita mitään suurta, eikä mitään semmoista niin kuin groundbreaking, niin su super su suurta kuuluisuutta tai mitään vastaavaa, mutta silleen pikkuhiljaa, siis pikkuhiljaa. Niin esimerkiksi tämänkin videon tehdessä mulla on tällä hetkellä, odotatteko, mä... <laughs> 153 subaajaa on mulla tällä hetkellä ja sen jälkeen kun mä tein tota sen 150 tilaa, niin me ollaan saatu kolme tyyppiä, joten kiitos teille kolmelle ihanalle ihmiselle, jotka olette supannut tänne tilannut mun kanavia. te uskotte siihen, mitä mä teen, koska tämän videon nyt tarkoitus on se, että mä luen teille sen tekstinpätkän, mitä mä nyt kirjoitin tässä. Mä en tiedä, onko kaikki edes nähnyt sitä. Mä julkaisin sen mun facebook sivuilla ja täällä mun äh, YouTube-discussion-alueella, jota varmasti kukaan ei käytös. Äh, miksi sitä käytös, koska. Ei sillä ole mitään relevanttia syytä olla olemassakaan, mutta joo. Ää, mä nyt luen sen suoraan tästä mun Trusty Phone, koska mä haluan tänne niin kertoa teille nyt tälle videon kannalta, ja tätä ehkä niin enemmän myös teitä Tykkäätte mieluummin katsoa tää videona kuin pelkästään, että hei, lukea jotain tekstinpätkää sitä, että täällä kahtamassa joten here we go. Eli haluaisin vain kertoa, miten ihanan tyytyväinen olen, kun teitä on tällä hetkellä 152 henkilöä, jotka uskovat siihen, mitä minä teen, ja haluavat jakaa sen. Suurin asia, mitä minä haen tällä ja videoilla, jotain en ole on se, että haluan pyrkiä parantamaan tätä meidän kotimaata me Suomeen jollain tasolla. Ja mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että jos saatte kautta saan lisää porukkaa matkaan, niin ajatukseni on perustaa yhteisö hyvän varten, jolla voisimme kerätä rahaa striimeillä ja ottaa tätä huonoa taloudellista tilannetta, joka siis on vasta tällä hetkellä, kuten kerätä rahaa sairaaloille ja tai tutkimuksiin, jotka auttavat muita amun tarpeessa olevia ihmisiä kautta eläimiä. Miksi yhteisö ehkä kysytte? Eikö ulkomailla kerätä vaan rahaa ilman mitään yhteisöä ja siis saa vaan lahjoittaa ja siitä ei niin kuin tule mitään isompaa halota? No siis täällä Suomessa asiat on toisin. Täällä et saa kerätä rahaa hyvän ilman yhteisöä, poliisin lupaa tai muuta laissa osapuolta, joka saa kerätä rahaa. Siis sen takia Suomessa nämä rahankeräyslait on todella paljon tiukempi kuin ulkomailla. Yhteisö on näistä halvin perusta ja helpon pitää yllä, joten siksi ettei mentäisi lain väärälle puolelle, pitää perustaa yhteisö. Toivottavasti tämä pitkä kirjoitus kertoo teille, että en tee videota vain tulokseni kuuluisaksi tai ajankulukseni. Minä haluan pystyä auttamaan ihmisiä tekemällä sitä, mitä minä teen. Uskon, että videopelit tuovat ihmisiä yhteen eri puolilta maailmaa ja ovat enemmän hyödyksi maailmalle kuin haitaksi. Haluan tuoda sen pelaajien paremman puolen esille näillä suunnitelmilla ja toivon, että jaatte saman ideologian kuin minä. Se oli se mun tekstin pätkä, minkä mä julkaisin tässä. Ja tota, toivottavasti jaatte tän ihan oikeastaan mun idean, koska mä en halua niin kun, ajatella silleen, että pelaajat ja niin kun, videopelit on yleensä niin kun, pahasta, niin kun, se monesti uskota ja yhdistätte just semmoisen pienen osamäärän meistä, jotka kiroilee ja huutaa vai internetissä peleillä. Ja, niin kun, on vaan niinku ryhtyy vihaisiksi peleille. Niin mä, en, mä en halua sitä uskoa, koska suuri osa meistä kuitenkin on sellaisia ihania välittäviä ihmisiä, jotka yleensä käsitetään väärin just näiden tiettyjen osapuolien, jotka tulee parhaiten esille ja on helpompi osoittaa, että pelaajat on tällaisia. Joten toivottavasti jaatte tämän ja tota, mun idean ja haluatte myös jatkaa sitä minun kanssa, koska se on mun tulevaisuuden idea tällä mun videoilla ja tällä mun kanavan idea, Riippuen totta kai päästäkö me sinne asti, että meillä on tarpeeksi niitä henkilöitä juurikin siihen, että mä pystyn sen tekemään. Joten kiitoksia taas kun olette mukana tässä tämmössä videologissa taas kerran. Nyt on tullut vähän tiuampaa tahtiin näitä videologeja, koska mulla on ollut tarkoitus puhua teille näistä asioista enemmänkin kuin vaan pelkissä minun pelivideoissa. Mutta älkää, älkää luulko, että tämä jatkuu tämmöistä kokonaista jatkuvaa videoiden niinku niin vlogien julkaisua, mutta en tiedä jos mulla riittää jotain juteltavaa, niin mä sitten tein tämmöisiä, joten. Joten kiitoksia kun taas olitte mukana tässä ja se on. Moi moi!